Medialukutaito on tosiaan osa monilukutaitoa, ja tähän monilukutaitoon sisältyy sellaiset perustaidot kuin lukeminen, kirjoittaminen, kuvalliset taidot ja matemaattiset taidot. Ja ne on ensimmäisiä askeleita kohti sitä medialukutaitoa, missä korostuu myös sitten tämmöiset luovat ja kriittiset elementit. Ja ilman näitä perustaitoja ja niiden hallintaa niin ei voida oikeastaan kehittää edes sitä medialukutaitoa. Mediamaailmassa viestintä on visuaalista, kielellistä ja auditiivista, ja näiden kaltaisia viestejä pitäisi sitten jokaisen itse osata tulkita ja tuottaa. Ja tämmöisellä kielellisellä ilmaisulla on tosi vahva sija silloin, kun mediaympäristöä tuotetaan ja tulkitaan. Ja tämmöisten perustaitojen vahva pohja auttaa lapsia sit jäsentämään niitä omia ajatuksia ja ymmärrystä, ettei sitten upota niin sanotusti mediatulvan syövereihin. Eli ne esimerkiksi helpottaa tunnistamaan fake newsia ja auttaa oppimaan semmoista lähdekriittisyyttä sitten vanhempana ja kyseenalaistamaan just sitä kaikkea, mitä sieltä mediasta sitten tulee. Sitten ihan mainintoina nostin tähän nyt tämmöiset, että nyt on ensimmäistä kertaa näissä uusimmissa valtakunnallisissa VASUissa ja esiopsissa mainittuna medialukutaito osana monilukutaidon kokonaisuutta, joten meillä on tavallaan myös sit vastuu ja velvoitekin tukea sitä lasten medialukutaitoa. Ja 2019 KAVI ja OKM on tehnyt tämmöiset tai päivittänyt kansalliset mediakasvatuslinjaukset, eli tämmöisen Medialukutaito Suomessa -asiakirjan. Ja siellä esipuheessa puhutaan siitä, että mikä se median merkitys siinä ihmisten elämässä on ja miten se kasvaa koko ajan. Ja että mediakasvatuksen ensisijaisena tavoitteena on edistää ihmisten halua ja valmiuksia myös toimia aktiivisesti ja vastuullisesti sen mediakulttuurin kanssa. Eli myös se mediakasvatus on tärkeä muistaa, kun puhutaan medialukutaidosta. Ja siellä korostetaan myös sitä, että miten medialukutaidosta on tullut kaikki koskettava kansallistaito tai kansalaistaito. Ja sitten tämä Uudet lukutaidot -kehittämisohjelma on varmaan kaikille tuttu kokonaisuus. Se on myös KAVin ja OKM:n yhteistyössä toteuttama kokonaisuus. Ja sieltä sivustolta löytyy tosi paljon materiaalia ja ideavinkkiä näiden tukemiseen ja edistämiseen. Erilaiset mediat on tosi iso ja oleellinen osa lasten lapsuutta. Ja se korostuu entisestään, kun nämä nykypäivän lapset, niin heille kaikki tämmöinen tieto- ja viestintäteknologia, digitaalinen media ja internet ja erilaiset tämmöiset laitteet on oikeastaan itsestäänselviä asioita ja osa heidän ihan jokapäiväistä arkea. Lapset ja tämmöiset digilaitteet ja sitä myötä myös se lasten median käyttö on ollut jo vuosia semmoinen tavallaan kuuma peruna ja se herättää paljon tunteita ja mielipiteitä siitä, että pitääkö näitä asioita jo olla siellä päiväkotimaailmassa vai ei. Että kun kotona kuitenkin lapset ehkä pelaa niillä laitteilla vaan jotain pelejä ja katsoo jotain ohjelmia, että täytyykö se tuoda myös sinne päiväkotiin. Mutta tämmönen, toki se semmoinen terve kriittisyys ja kyseenalaistaminen on hyvä asia. Ja onneksi sitten tämmöistä tutkimustietoa saadaan myös koko ajan lisää näistä. Ja monet tutkimustulokset puoltaakin sitä, että näitä asioita on järkevää käyttää myös pienempien lasten kanssa, varsinkin silloin, kun se on nimenomaan pedagogisesti järkevää. Eli siinä on oikeasti joku pointti siinä, että miksi tehdään näin tai tällä tavalla. Se media on lasten elämässä läsnä ihan kaikkialla. Ja monet mieltää sen median ensimmäisenä, että se on laitteita ja välineitä. Mutta se on kuitenkin tosi paljon muutakin ja se on paljon yksinkertaisempia asioita. Se on ihan sanomalehdet, se on kirjat, mainokset, mitä näkyy vaikka telkkarissa, se on ylipäätään kaikki, mitä telkkarissa tulee, se on mainokset, mitä näkyy vaikka bussipysäkillä, eli lapset törmää näihin eri medioihin joka puolella ihan väkisinkin. Ja se lasten median käyttö alkaa jo ihan siellä vauva-iässä, ja he oppii nimenomaan havainnoimalla sitä heidän omaa lähipiiriään, että miten siinä käytetään sitä mediaa. Ja nykyään on ihan tavallista, että vaikka 2-vuotias osaa swipata laitteen näyttöä. Ja monet pienet lapset osaa myös alkaa poseeraamaan, kun ne näkee, että joku ottaa vaikka kännykän esiin ja yrittää,
yrittää ottaa heistä kuvaa. Ja toisaalta on myös sitten taas eri-ikäisiä lapsia, keitä ei kiinnosta nämä laitteet yhtään, ja sekin on niin kuin tosi, tosi ok. Mutta sitten taas, että me kaikki oikeastaan tarvitaan näitä laitteita ja sitä mediaa niin nykypäivänä ainakin johonkin. Ja sekin on sitten yksi syy just, miksi näitä asioita kannattaa alkaa harjoittelemaan ja opettelemaan turvallisesti jo siellä varhaiskasvatuksessa. Ja se, mihin lapset ja pienet lapset mediaa käyttää, niin oikeastaan tämmöiseen hyvän olon etsintään ja viihdekäyttöön ja ajankuluksi. Että sitten vähän myöhemmin vanhempana ja lapset ja nuoret alkaa käyttää mediaa myös sitten tämmöisten sosiaalisten suhteiden ylläpitämiseen. Ja toki sitten kans ehkä joskus se median käyttö on myös lasten keino esimerkiksi saada lapsi vähäksi aikaa rauhoittumaan tai keskittymään hetkeksi johonkin mielekkääseen puuhaan, että annetaan vaikka kirja käteen, se on mediaa, ettei sen tarvitse olla vaikka se pädi, mikä annetaan siihen. Ja onhan esimerkiksi Pikkukakkostakin katsottu arki-iltoina vuosikymmenten ajan. Ja tämmöiset kaikki kirjat, lastenohjelmat ja musiikkikuuntelu on tosi luonteva osa pienten lasten elämää, ja usein myös tämmöiset digitaaliset pelit kiinnostaa heitä. Ja lapset ei elä missään tyhjiössä, että ne pystyisi välttymään medialta. Ja kaikkien tämmöisten lastenohjelmien ja muiden hahmot elää tosi paljon mukana lasten puheissa ja leikeissä ja piirroksissa ja muussa, että niistä ei oikein päästä mitenkään eroon. Et esimerkiksi en nyt tiedä, miten pieniä lapsia saattaa vanhempien kanssa katsoa Putousta, mutta meillä ainakin Eskarissa Putousohjelman sketsihahmot tuli näkyville sinne Eskariin. Ja mekin sitten tehtiin ihan omia sketsihahmoja niiden lasten kanssa ja pidettiin tämmöisiä sketsihahmokilpailuja. Ja sama näistä ihan suoraan lastenohjelmista ja elokuvista ne hahmot saattaa herkästi tulla sinne. Et esimerkiksi Frozenistahan on tullut ihan hirveän suuri ilmiö ja meilläkin Eskarit halus tehdä omia musiikkivideoesityksiä, mitä me sitten kuvattiin. Ja sitten he sai esittää niitä toisilleen ja lähetettiin vanhemmille ja saivat katsoa niitä toisten esityksiä sitten kanssa. Että kaikki tämmöinen niin on osa sitä lasten mediamaailmaa ja ne tulee mukaan siihen kaikkeen heidän toimintaan ja tekemiseen ja niitä ehdottomasti kannattaa hyödyntää siellä päiväkodissa. Ja esimerkiksi muutama vuosi sitten, kun Pokemon Go oli tosi in, niin meillä oli tarkoitus tehdä eskareiden kanssa semmoisena pidempiaikaisena käsityöprojektina tämmöiset eläinkäsinuket, mutta koska me huomattiin, että kaikki kiinnostaa ne Pokemonit, niin vaihdettiin tämä eläinkäsinukke sitten Pokemon käsinukeksi. Eli sitten nämä lapset saikin tehdä sitten omat Pokemoninsa, että he suunnittelivat ne paperille. Osa tietty käytti niitä valmiita Pokemoneita, ja sitten taas osa keksi ihan täysin omia. Ja sitten näille sadutettiin sitten vielä omat tarinat. Että vaikka näistä uusista mediavälineistä ja mediasta puhutaan helposti tämmöisten uhkien ja haittojen kautta, niin ne on kuitenkin tärkeitä taitoja lasten tulevaisuuden kannalta. Sitten mennään taas vähän eteenpäin. Miksi nämä on sitten tärkeää opetella myös siellä varhaiskasvatuksessa ja miten näitä juttuja saataisiin osaksi sitä varhaiskasvatuksen arkea, niin kun medialukutaito on taitoa tulkita, arvioida ja tuottaa erilaisia mediasisältöjä, niin mistä sitten löytää niitä ideoita niihin mediasisältöihin, niin kannattaa hyötykäyttää ihan kaikki mahdolliset ideat, ajatukset, juhlapyhät, erilaiset teemat, koska kaikessa voi hyödyntää sitä medialukutaitoa ja oikeastaan myös kaikessa on mediasisältöä. Ja lapsilta tulee ihan varmasti niitä ideoita, mihin tarttuu. Ja kuten jo todettu, niin he on jatkuvasti tekemisissä niiden erilaisten mediasisältöjen kanssa. Ja tämmöisten tavallisten juhlapyhien lisäksi löytyy kaikenlaisia tämmöisiä teemaviikkoja, joita voi hyödyntää. Ja listasin tähän nyt muutaman tämmöisen, mitkä liittyy tavallaan tähän mediateemaan. Ja näistä löytää esimerkiksi googlaamalla paljon lisätietoa ja osalla ihan omat nettisivut, mistä löytyy valmista materiaalia, mitä käyttää hyödykseen. Ja sitten lisäksi on kaikki nalleviikkoja, lasten oikeuksien päivää, metsäpäivää, mitä saatetaan viettää jollain tapaa siellä päiväkodissa, niin sitäkin pystytään käyttämään sit hyödyksi, kun yritetään edistetään sitä lasten medialukutaitoa.
No se, että mitä sitten siellä varhaiskasvatuksessa voitaisiin tehdä, jotta edistettäisiin sitä medialukutaitoa, niin mä uskon, että sitä tehdään tosi paljon, mutta niitä asioita ei ehkä mielletä, että tämä liittyy nyt siihen medialukutaitoon, että ehkä tehdään just enemmän silleen tiedostamatta näitä asioita, että tavallaan näitä on tehty aina, mutta että nyt niihin kiinnitetään eri tavalla huomioon ja ehkä puhutaan vähän uusilla termeillä. Että kaikki tämmöiset lasten kokemukset, mitkä syntyy lukemisen, kuuntelemisen, katselemisen, kirjoittamisen, piirtämisen, äänittämisen, kuvaamisen tai pelaamisen kautta, niin näiden saamat merkitykset ja niihin liittyvä semmoinen sosiaalinen toiminta muokkaa sitä lasten kasvua ja kehitystä. Ja ne on osa sitä heidän mediaympäristöä ja heille muodostuvaa mediamaailmaa. Eli ihan vaan se, että selailee vaikka 2-vuotiaan kanssa kirjaa ja tutkii sen kirjan kuvia, niin silloin tutustutaan sen kirjan mediasisältöön ja rakennetaan sen lapsen mediamaailmaa. Eli käytännössä niin tutustutaan niiden lasten kanssa siihen mediaan ja erilaisiin kuvaa, liikkuvaa kuvaa, ääntä ja näiden yhdistelmiin sisältäviin mediasisältöihin. Eli just katsotaan, tutkitaan niitä kirjoja ja lehtien kuvia, katsotaan videoita, pelataan digitaalisia pelejä, kuunnellaan äänikirjoja ynnä muuta. Että kaikki on sitä medioihin tutustumista ja samalla sit edistetään sitä medialukutaitoa. Ja periaatteessahan tässä ei ole tosiaan mitään uutta, mitä siellä varhaiskasvatuksessa ei jo tehtäisi. No mihin kaikkeen tätä voisi sitten yhdistää, niin oli jotenkin tosi vaikea koota mitään varsinaista konkreettista listaa tämmöisistä ideoista tai esimerkkeistä, koska näitä asioita kun alkaa miettimään, niin näähän on tosi simppeleitä juttuja, niin paljon tosiaan siellä varhaiskasvatuksessa näitä asioita tehdään, niistä vaan ei ehkä puhuta, että tämä on nyt sitä medialukutaitoa. Eli jos miettii tuota edellisen dian listaa, missä oli nämä lukeminen, kuunteleminen, katseleminen, itsetuottaminen ja pelaaminen, niin otetaan siihen mukaan sit näitä ideoita tai muita lapsille eri medioista tuttuja juttuja, niin sitten voidaan myös itse tuottaa sitä mediasisältöä. Ja sitä voi tehdä myös ihan pienten kanssa, esimerkiksi kuvaamalla joku laululeikki videolle, kootaan vaikka lasten lempikirjat, otetaan niistä kuvia, kootaan vaikka lempileluja ja kuvataan ne, ja sitten katsotaan niitä yhdessä sit lasten kanssa niitä kuvia ja voidaan jutella siitä heidän kanssa. Esimerkiksi tunnetaitojen yhteydessä voidaan hyödyntää mediasisältöjä esimerkiksi sille, että mietitään, että onko lapsilla vaikka jotain hahmoja, jota pelottaa. Esimerkiksi muumien mörkö on yksi tämmöinen, mikä usein on semmoinen lapsia pelottava hahmo. Ja ylipäätään voidaan käydä läpi, että mitä tunteita semmoiset erilaiset mediasta tutut hahmot lapsissa herättää. Liikuntaa voidaan tuoda lapsille medioista tuttuja hahmoja ja asioita. Esimerkiksi yhdistämällä niitä johonkin tuttuun liikuntaleikkiin. Ja tämä on nyt ehkä vähän tyhmä esimerkki, mutta mä oon tosi paljon miettinyt, että onkohan jossain päiväkodissa leikitty kuka pelkää koronaa leikkiä. En tiedä, mutta olisi hauska kuulla, jos on. Kielellisiä juttuja voi just vaikka saduttaa tutuille hahmoille uusia tarinoita. Miettii jonkun lapsille tutun sarjan hahmojen alkukirjaimia, niiden hahmojen nimien tavuttamista, siis ihan kaikkea tämmöistä. Matemaattista osaamista ajatellen voidaan vaikka käyttää tuttua kuvakirjaa ja laskea sieltä niitä asioita. Yhtä lailla vaikka ilmaisuun liittyen voidaan piirtää, askarella rakentaa niille lapsille, mediasta tutuille hahmoille, vaikka omia maailmoja tai muuta. Eli just kun miettii vaikka vasut näitä oppimisen eri alueita, kieltärikas maailma, ilmaisun monet muodot, minä ja meidän yhteisömme tutkin ja toimin ympäristössäni ja kasvan, liikun ja kehityn, niin ihan näihin kaikkiin saadaan tosi helposti ja herkästi mukaan se medialukutaito kuvaan. Uskalletaan ajatella vähän laajemmin. Jes, eli toivottavasti saitte jotain irti ehkä tästä alustuksesta ja kenties jotain uuttakin ajateltavaa. Eli mä kiitän nyt.